Kerrohan Merja tämmöiselle osittaiselle kaupunkipojalle, että miten oikeaoppinen juhannus vasta tehtäisiin? No kuule, mähän olen näitä vastoja tehnyt pikkutyttönä mun isän kanssa, kun isä Einari sodan käynyt mies. Niin eihän kesällä saunaa menty, eikä varsinkaan juhannuksena ilman vihtaa, eli vastaa. Ja niinhän me savolaisista ei sanoa. Niin, vastasta me puhutaan, ne on noin tuolta läntisemmästä Suomesta, jotka siitä vihdasta puhuu. Meillähän vihdalla lapsena sai selkäänsä, jos ei osannut käyttäytyä, mutta saunassa käytettiin vastaa. Ja tämä on niinku alkukesän juttu, että silloin kun nämä lehdet alkaa olla kutakuinkin tämmöisessä hyvässä koossa, niin silloinhan näitä tehdään. Ja kyllä se taitaa melkein olla se juhannus, kun ensimmäisen kerran näillä päästään kunnolla vihtomaan. Tärkeintä on tietysti muistaa, että mistä näitä oksia käy hakemassa. No mistä niitä saa käydä hakemassa? No, tai mistä sinä olet hakenut niitä? No kotona oli onneksi sen verran niitä pusikoita siinä pihapiirissä ja rantasaunan kupeella, että kyllä ne sieltä karsittiin yleensä. Kyllä sanoisin, että kaadettiin niitä pienempiä koivuja ja sitten niistä tehtiin niistä oksista, että ei nyt elävästä puusta niitä revitty. Ja niin, minä muistelen, että jos ei ole sitä omaa puuta ja omaa metsää, niin sitten maanomistaja luvalla pyytää vaikka naapurimökkiläisiltä luvan, että sopisi käydä muutama oksa saunan vastaan hakemassa. Joo, mutta kyllä minä sanoisin, että niistä karsituista puista niin ei jää rumia jälkiä niihin puihin, mitä on tarkoitus säästää. No miten nyt sinä teet? Tähän ottaa näitä juuresta näitä oksia pois, että saa semmoisen napakan käsituntuman sitten tähän. Siellä saunassa. Mä luulen, että meillä tässä alkaa olla tämmösen... Niin tuo on hyvä kokoinen. Niin, musta tää on hyvä kokoinen. Niin sitten tästä kannattaa siistiä nämä, että siitä tulee niinku, vähän niinku ruusukimpusta. Niin sitten tähän tietysti on viisaita tehdä se panta, niin koivun omista oksista revitään vaan lehdet pois ja sitten pyöritellään se pantan, niin minä sanoisin, että aika amatööri vastantekijä on se, joka muovirenkaan tähän sutaseen ympärille, että kyllä se että tästä on viisainta vaan pyöritellä. Olen samaa mieltä, tehdään niin kuin metsäomista aineista. Niin. Kuulehan Eero, meillä alkaa olla tässä nyt kolme hyvää vastaan valmiina ja onhan se vaan niin, että kunnon savolainen ei juhannussaunaan lähde ilman tuoretta vastaan. On samaa mieltä. Niin. Eiköhän lähde. Eiku vasta kainaloon ja menoksi. Mennään.